niin, moi. Se on Lavi, joka pelaa täällä moi. Ja tervetuloa mun huomeen esittelyyn videoon. Ja joo. Tosiaan, aloitetaan meikäläisen energiajuoma ryhmystä. Sieltä tosiaan näkyy mun testi energiajuoma. Siinä on kaiken maailman. Heittäkää muiden kommenttia, jos haluatte noista jotain. Mitä haluatte noista, että testaisin. Ja joo. Eli sitten löytyy tosiaan meikäläisen selkun paljasti, eli Mika Pyörän paljasti, eli Oulun käyttöön paita. Ja sitten Suomen maajoukkueen paita löytyy. Ja sieltä näkyy Mika Nimmarisi. En tiedä näkyykö kuinka hyvin, mutta kuitenkin. Sitten löytyy meikäläisen mainoskumppari, eli Oulu, joka pelailee. Hei, tuo on mulla muuten sitten tuberkominsa päällä, että jos tosiaan näette tommosen vaijan, niin tulkaa moikkaan, se olen minä. Ja sitten löytyy meikäläisen TV. Ja sitten siinä TV-alla löytyy sopusäädintä, viikentilippua sekä leikkaille ohjaimia sekä mun kännykkä Honor. Niitä löytyy leikkari. Leikkarin takaa löytyy hieno pääsiäiskukko. Sitten löytyy mikrofonia. Kahta näyttöä. Sitten löytyy tuuletin, koska tulee kuuma. Sekä siinä on vielä GoPro-laukku. Kamera-laukku. Sekä pöydän alta löytyy meikäläisen tekajyntti, eli tietokone, siinä on ihan IP-tarra. Tai sitten näyttäjien takaa löytyy kaiuttimet. Sitten toisen näytön takaa löytyy meikäläisen läppäri. Ja sitten sänky. Siinä on meikäläinen hieno lakana, tämmösen vaakalla lakana. Sitten seinältä löytyy hienoa Porsche-julistetta. Tuo on ostettu joskus 6-5 vuotta sitten. Sitten löytyy hienoa leipäkonejulistetta. Tuokin ostettu joskus 5-6 vuotta sitten. Sitten löytyy meikäläisen kokoelma tapahtumista. Eli viime vuoden tuberkon passi, tuberkkeja passi. Sitten löytyy hieno tommonen hieno pirates, Karin Otsa pirates kommenteli. Ja joo, oikeastaan tämmönen on meikäläinen huoli ja tosiaan eikä mä oikeastaan sen kummempaa. Tässä oli tämmönen huoleen esittelen video, eikä vaan muuta. Tykkää videosta, itse kanava. Se on moi moi.